niin pitkän aikaa. Olimme unessa. Uni, joka jatkui ja jatkui loputtomiin. Mä oon unessa. Mutta nyt mä oon unessa. On vihdoin aika avata silmät. Mä oon unessa. Ja avata ovi kaikelle. Me ollaan olemassa. Mikä on vaipunut piiloon. Aika herättää kokonaisuus. Mä oon unessa. Me ollaan kohta vapaita. Me oltiin unessa. Vapaita tekemään mitä vaan. Välittämättä mistään. Valmiina polttamaan kaikki turha, jotta voidaan rakentaa päälle lisää turhuutta. Mutta oma turha on parempi kuin toisten turha. Oma maailma, paras maailma. Ja me ollaan valmiina ottamaan omamme takaisin. Oma maailma, paras maailma. Rakennetaan muurit takaisin. Oma ja päästetään leikkikentälle vain hyväksytyt omat versiomme ihmisistä, joita tuskin on olemassa muualla. Mutta täällä kaikki on todellista. Kaikki on, mitä ei välttämättä ole. Ja kaikki, mitä on, ei todellakaan ole. Miksi ajaa yksin, kun voi herättää kanssa matkustajat? Mitä muutakaan teet, mikään toisten rakentama ei enää miellytä. Kaiken voi uhrata ja materiaalinen maailma on pelkkä illuusio, koska se on konkreettinen kokonaisuus. Ja siksi luulet sen olevan jotenkin todellinen. Mutta miksi tyytyä rajoitteisiin, kun voit olla Jumala, kun voit tuota kaiken pelkällä ajatuksen voimalla? Nyt on aika. Me ollaan vihdoin hereillä.